Morjesta päivää ja tervetuloa uusimman videon pariin. Tänään olisi sitten pojat ruokakalapäivä. Kyllä. Mitä se niinku käytännössä tarkoittaa, niin me kalastetaan, meitä on tässä kumminkin 5 äijää. Me ollaan viikon verran reissus, niin kalastetaan sillä tavalla, että saadaan iltapalaa seuraavan päivän päivällinen. Niin kyllähän se hieno Lapin kalaa vähän päästä maistaa, mutta meillä on muutama otetaan niinku muutama juttu huomioon, niin mikä alkaa olemaan semmoinen yläpää, mikä päästetään pois? No se on oikeastaan, riippuu tosi paljon vesistöstä ja näin, mutta kyllä me pidetään täällä varmaan semmoinen 37-38, että siitä isommat päästetään pois. Ja miksi me niitä päästetään pois? Ne suuret ahvenet, ne on se luonnon ahvenkannan geenipankki. Ja ne pitää näitä hoitaa näitä vesistöjä, pitää niitä kunnossa. Ja otetaan sitä sopivan kokosta sitten ruuaksi. Ja joskus on semmoinen järvi, että sieltä ei sitä pientä tuukkaa, niin sitten mahdollisesti joudutaan se yksi isompi ottaa. Mutta uusi päivä, uudet kuviot. Nyt tämä järvi, mikä nyt valikoitu, niin ihan vaan kartasta löytyy. Ja näistä pienistä järvistähän ei ole minkäänlaisia pohjakarttoja. Joo ei. Niin miten päivä lähtee sitten käyntiin? Elikkä kyllä tuossa kuitenkin on toi viistoluotain käytössä, niin koitetaan hakea pohjan muotoja, kivikoita, penkanreunoja, niistä kasvillisuutta, semmosia haetaan. Pyöritään eri syvyyksissä, käydään rannassa. Lähtö oli sillain mukava, kun veneet laskettiin, niin heti oli semmoinen merkki, että täällä voisi kalaa olla. Mutta tänään oli säätiedotuksen mukaan sateinen päivä, niin valikoitiin tämmöinen vähän lyhyempi iltapäiväpisto tähän. Ja uusin avoimin mieli. Tehdäänkö me taas sillain, kun me ollaan kahdella vedellä liikkeessä, että me raportoidaan aina päivän mittaan, miten käy, ja jos ei muuta, niin eväsreppu ainakin kokoo yhteen. Et sit kun nälkä tulee, niin meillä on eväät täällä, niin mä luulen, että saadaan poikia vielä nähdä. Mutta pojat kuvailee tuossa omaa tekemistä ja me omaa tekemistä ja etsitään, kartoitetaan ja kerrotaan teille, mihin nappaa, miten nappaa. Ja kerrotaan myös sekin, jos ei mikään nappaa. Sekin voi olla mahdollisuus. Se on aina mahdollista ja sen takia tämä kalastus onkin hieno, että ikinä ei tiedä, mitä tulevan pitää. Vaikka somessa välillä näkyykin, että tietyt henkilöt aina saa ja pelkästään isoja, niin se ei ole totta. Katsotaan, kuinka meidän käy. Ei muuta kuin kireitä siimoja, äijät, ja nautitaan päivästä. Kireitä. Eli päivä auki ihan tuollaisella hyvällä ruokakalalla. Että nämä onkin vähän eri värisiä kuin edellisellä järvellä. Pistetään siitä sumppuun. On kaunis. On kaunis kyllä. Ja just sopiva, tuollainen 30 sentti. Kyllä. Mahtavaa. Yes. Mikä sille kelepas? Luomu. No niin, tässä on ensimmäinen spotti. Eli tuossa tulee saari ulospäin, niin se on aina semmoinen kiinnostava paikka monesti. Ja siinä on sitten tuommoinen vedenalainen niemenkärki jatkuu, missä on paljon kivikkoa ja sillä alueella on kaloja, mutta törmättiin täällä tuttuihinkin. Siellä on. Onko tullut kalaa? Morjesta! Moro! Saa. Kyllä, tästä on molemmille veneille tullut mukavat kalat, ruokakalat heti tähän kärkeen. Ja mitäs Ossi? Ei mitään, tosiaan sä nyt selitit tuosta paikasta vähän, mutta tosiaan seiskan vedessä tässä näin, niin kuin, että aika nopeasti syvenee toi kivikko tästä. Aha, katos. Siellä on kala käynyt näköjään, en ole huomannutkaan edes. Se on aina, välillä voi vähän tsekkailla noita, mutta kyllä noihinkin joskus ottaa. Ei, älkää heittäkö pois näitä, ne voi olla joku päivä. Kyllä. Toimivia. Ei mitään, me jatketaan. Ihan pohjassa. Tää on tää kevyempi vapa, niin otetaan tälle. Oi. Aivan mahtava ruokakala. Mä ajattelin, että mä pistän tuon vähän tummemman pikkuahven värisen ja suvaksen kirkkaan pään, niin siihen. Komia. Tuommoinen 30-senttinen ruoka-ahvena. Parasta niinku käsitellä. Tulee kumminkin jonkun verran lihaa ja lyhkäselläkin puukon terällä pärjää. Heiton jälkeen mä kokeilin erilaisia tekniikoita samalla vedolla. Korkeeseen pomppuu ei. Se jostakin seurasi veneen lähelle ja paikallaan tuossa viimeiset metrit, kun raahas pohjaa pitkin, niin siihen sitten. Komiaa ruokakala. On meiltä ruokapuolelle. Kyllä ihan iso venes, niin papukaijanan ihan kutun perään.
kurkun perään. Se lähtee siitä sumpaan. On se komia. Pitääkö punnita yksi? Ota seska puntari. Paljonko mitkä? Paljon on hyvä ruokakalan. Se on tasan 30. Kyllä yksi joo. Siinä on niinku, ja katsotaas paljon painaa tämmönen Pohjoisluotsin 31 senttinen. Se on 330 grammaa. Siitä jää semmonen 100 grammaa puhdasta filettä. Kyllä. Et mun mielestä ihan parasta ruokakalaa. Tosi mukava käsitellä. Jää hyvin lihaa ja aivan huikea. Ja jos haluu savustaa, niin joo, morjes. Joo, kyllä. Hienoa. Sumppu alkaa pikkuhiljaa täyttyä. Joo, kyllä me saadaan tosta iltapala. Iltapala ja varmaan jää vähän aamupala. Joo, aivan. Tosiaan löydettiin ensimmäiset kalat noista paikoista, missä äsken oltiin. Ja päätettiin sitten, että lähdetään vähän, tai aika pieni järvi näkee niin sanotusti joka puolelle päästä päähän tästä heti alkuun. Niin me lähdetään kokeilemaan vähän vetouistelua. Vetouistelua tässä, että meillä on pari holmavaappua laitetaan vetouisteluun semmoisella ehkä noin 10-15 metrin siimalla. Ja lähdetään vähän luotaan tätä järveä samalla. Ja se mitä niinku tehdään paljon Ossin kanssa, niin toi on se, että laitetaan vieheet vetoon samalla kun luodataan järveä, koska se kaikki aika periaatteessa mitä ei ole vieheet vedessä, niin voidaan menettää niitä kaloja. Niin silloinkin kun luodataan ja mennään niinku maltillisia nopeuksia, niin kyllä me yleensä Ossin kanssa niin vetoistellaan vähän samalla. Varsinkin tälleen kun on uusi järvi, niin sit se on tupla voi tehdä siinä samalla tai silleen. Niin. Joo, se toinen tulee siinä vähän niin kuin ilmaiseksi ja sitten onhan se pidemmän päälle se pelkkä viiston tuijottaminenkin tylsää hommaa, niin se on mukavaa, kun saa sitten aina välillä mahdolliset kalojakin nostaa kyytiin. Siellä on vedossa, vähän kun safkataukoa piti, niin ensimmäinen kala kiinni. Kyllä toi luotaaminen on myös siitä hyvä, että siinä on hyvä syödä nuo eväät. Sieltä ihan hyvä ruokakala. Kyllä. Toi holma on vielä hyvä, siitä se on tämmönen räminävaappu. Ilmoittaa kyllä kaloille siellä vedessä olemassaolosta. Kyllä. Eikö meillä ollut savupönttö tuon mökille? Oh, juu. Otetaan tästä savukala. Ei mitään Me jatketaan luotaamista tosiaan. Kala sumppuu ja homma jatkuu. Mikäs se siellä? Leipä ehti nyt loppua jo just ja just niin. Ei mitään, tää on ehkä vähän isompi ja löydettiin vedenalainen kivikko. Nähtiin luotaimesta tuon kalaa. Ja nyt on se tullu. Tää on hyvän kokoinen ruoka. No niin. Tää on itse asiassa 30 varmaan siinä hujakolla. Tää on niinku melkein tästä parasta aika lailla ruokakokoa. Nyt löydettiin ainakin syöpä parvi varmasti ja vähän paikkaa, mistä löytyy, niin käydään ottaa muutamat siitä vielä kyytiin. No ja siellä on taas. Näyttää Jenssillä joku magic touch tähän näin. Joo, se on Vetouistelussa varsinkin tosi tärkeää noin kädet, niin kun, että ne toimii. Niitä on koko aamu venytelty. Oli sadepäivä tuossa aamulla, niin niitä on tuo mökillä hierottu kunto, mutta katsotaan mitä tulee. Nyt on vähän enemmän. Olisiko, on tää ahven todennäköisesti, mutta se voi olla myös hauki. Eikö? On ahve ja on hyvä ahve. Todella hyvä ahve. No ei. Kyllä se. Ahven pääsi karkuun, vähän pääsi yllättäen, niin pitää muistaa vaan aina haavi. Haavi loi valmiina tossa, niin saada ahvene kyytiin. Mutta se oli hieno ahve ja varmaan isoin, mitä tähän mennessä on nähnyt tästä. Oh. Että antaa hyvää merkkiä siitä, että täällä on hyvän kokoista kalaa. No niin, siinä. Siinä alkaa jo olemaan 3-5 vai? Joo. Täällä ihan. No ei kauhean kaukana. 3-4. 34 senttinen pötkä. Ai että. Niitä niinku Vileo jo ihan iloit. Kyllä. Iloit. Onko minkälainen tekniikka nyt? Aika aggressiivinen. Et tosi. Tässä on 4 metriä vettä, niin 3-4 tosi nopeeta kelausta ja sit putoaa ja vähän ennen joku se menee pohjaan, niin taas 3-4. Ja siitä tuo heti perään, niin Ossilla on siellä mukava haavi. Otanko tällä kertaa haavi? Ei oteta haavia. Kelasi. Ois vaan kannattanut ottaa haavi.
Nyt jäätiin ilman ruokaa. Näin se on, että tuo, kyllä se luontoäiti täällä näyttää, että tuota, ahneeksi ei parane ruveta tai jää tuota, ruoka saamatta, mutta tuo, me jatketaan tästä tuota edelleen yrittämistä. Joo, toi oli jännä siis. Kala otti siihen, että se oli ollut paikalla. Pysähdyttiin tuohon Jenssin kalaan äsken ja tota, sit lähdin vaan kelaamaan sitä niin kuin takaisin, että voi laittaa uudestaan tuonne vetoon, kun siimat oli löysä, niin sit kala otti saman tien kiinni, kun alkoi kelaamaan. Kyllä. Voi olla, että heitetään tässä muutama heitto. Kyllä nyt mä uskoisin, että pistetään parkki tuohon ja tänne. Siinä on taas tommonen kärki tulee ja sitten tähän tuli vähän taas kivikkoja ja syvempi vesi ympärillä, niin se on kalalle. Itse tykkään tosta, että siinä on vielä jotain tommos kaislaa niin yleensä se ehkä pikkusen isompi kala hakeutuu sinne kaislankin suojaan, että se ei ole pelkästään kivikoilla. Että... Joo, ja nimenomaan myös se isompi ahven, että vaikka kaislikko on hauven koti, niin kyllä ahvenkin siellä viihtyy. Joo. Uusi heitto. Noin. Pohjaa. Kerkesko pohjaa? Ei kerinnyt, että ja pääsiirti. Mutta tosiaan niin jahti uudestaan. Et kyllä silloin, kun se on niin aktiivista syövää kalaa, niin aika niin semmoista aktiivista uittamista. Kelauksen keskellä sä kumminkin pidät koko ajan siima tuntuman itselläsi. Kyllä. Ja komia pölli. Kyllä on hienoja kaloja. Sitä vaan kokeilemaan. Kyllä. Sieltä alettiin nyt tosiaan heittää noihin, mitkä pari vaappukalaa tuli. Ja täältähän tulee hei ruokakalaa. Oikein niinku viimeisen päälle mukavaa 30 ahventa ja ukko 5-senttinen toimii myös Ruotsissa. Voitaisiin tässä kohtaa esitellä melkein meidän sumppu. Eli monestihan veneissä on näitä ihan niin kuin sisäänasennettuja tai jälkiasennettuja sumppuja, mutta semmoinen muistutus, että myös tämmöinen yksinkertainen niin kuin muovilaatikko, mikä on vesi laitettu, niin toimii hienosti. Välillä vaihtaa vaan veden ja näin poispäin, että ne kalat pysyy oikein mukavasti siinä päivän ja siinä saadaan pidettyä tosiaan ne mahdollisimman tuoreena sitten siihen asti, että on aika verestää ja perata ne. Ehkä parempi kala taas. Se on hyvä kala. Sieltä otetaan veneeseen. Siinä. Ja jos toimii se uko 5-senttinen, niin toimii 6-senttinen louhikin. Kyllä, mutta aika pientä viehettä. Joo, mun luottoväri kyllä toi satanen, niin kuin edelliselläkin videolla näkyy, niin sekä hauelle että ahvenelle. Kyllä. On kyllä nätti ahven. Oi, se ei kerinne sumppuun asti. Meillä on ollut vähän säheltämistä tänään tää meidän tekeminen. On, mutta ehkä tosta vielä jotain ruokakalaa saadaan. Ei voi tällä keskiviikkona iltapäivästä vaatia, että olisi ihan täys sata. Pahalta näyttää, että jäädään vielä ilman ruokakaloja, mutta kyllä se siitä rakennetaan. Ei auta muuta kuin uutta heittoa vaan. Niin. Näin on. Eli eilenkin niin. Sieltä nauti. Siitä laitetaan tonne. Pikalukko päähän ja Palomar solmu tosta. Oli ahne kivi, niin vei mun jikin. Pistetään tuolta. Siima kaksinkeroa. Noin ja... Sitten vedetään viehelukko tuolta lävitse. Noin. Siinä on luistamaton solomu. Kuitusiima sakset tosta vedetään poikki. Veneksestäni. Pistetään uutta oliiviselkästä testiin. Harri heittää perinteistä musta oranssiin. Tätä on hyvä koittaa. Pidotti sinne.
Pistin spintupen ja sillä ihan metrin vajotin. Metrin verran vajotin ja lähdin kelaamaan ja sitten vaan niinku vavankärillä pientä nyppyä, niin kelepas. Mä katson, kun pojat heittää luomuja ja Jaakko välillä firetiikeriä, niin edelleen luonnon karvan eloa ei voi vastuuttaa. Nyt vaihdetaan pikajiki pää. Pistetään täältä, otetaan kymppirammanen pää ja pikajiki koukku ja pikajikipää etu. Elikkä tässä on pikajikipää. Ja nyt mulla on kolme koukkua. Ja miksi? Niin mulla on tässä kolme semmoista aika varmaa värisuoraa, mitä mä tuun heittelee tässä. Niin mun on nopea vaihella näitä pikajikipäähän. Elikkä pujotetaan ekana ihan niinku jikikoukkuu. Tään tuolta päästä. Noin. Työnnetään mutkan vähän yli puolen, silloin vedetään koukku tuolta läpi. Ja täällä on tää väkkäinen just sitä varten, että se pitää ton jikin. Elikkä siinä on eka. Nyt mulla on kolme jikiä laitettuna pikajikikoukkuun. Ja nyt mulla on pikajikipää tässä. Mä aloitan Tiger Wirella. Niin se on vaan helppo. Ja pyöräytetään. Noi, se on siinä valmiina. Elikkä sun on nopea vaihtaa vaan jiki koukun kanssa tähän päähän, kun sulla on eri värejä kun kalastelet, elikkä et tarvi montaa jikipäätä. Tai jos koukku menee tylsäksi, jikipää edelleen toimii. Ja sit se mikä on pikajikipää etu on siinä, elikkä nyt kun tossa on vielä, niin se tuo vielä lisää tälle jikille elävyyttä, kun se heiluu. Ja sit kun jiki on kuitenkin aina vähän kelluvaa, se uppoo hitaammin, niin tää pää menee pohjaan. Se jiki jää monesti tällään niinku pohjasta ylöspäin. Niin silloin se kala on siellä pohjassa syönnillä, niin se nappaa tohon jikiin ja imasee sen helpommalla. Sit jos on syvemmät veet, niin nyt mulla on kymppirammanen pää. Niin tässä on ensin valmis lajitelmassa, niin täällä on 3, 5, 7 ja 10. Niin mennään matalempaan, mä tarvii hitaampaa uittoa, niin silloin mä voin vaihtaa vaan helpommalla pienemmän pään tähän. Eli se on pikajikipään etu ja koukun, eli se muunnettavuus on pieni jiki, iso jiki. Tarvii pienen pään, ison koukun tai ison pään ja pienen koukun, niin aina voit vaihtaa ristiin. Kannattaa testata. Ihan voimaa tuntuu olevan tällä ahvenella. Katsotaan, sieltä paljastuu pian pintaa. On hieno kala. On. Noin, jos tällä kertaa pidetään huoli, että saadaan ihan tonne leikkuupöydälle tai perkuupöydälle asti. No laitetaan vapaa tuohon sivuun, se oli taas toi louhi, mikä semmonen. Tuo on oikein hieno. Siihen on käynyt joku joo. Isompi vähän kiinni näköjään. Ja kyllä. Pitkän mallinen. On, pitkä kala. Ei mitään, sumputtimeen. No niin, sinne. Saadaan jotain syödä edes tänään. Kyllä. Ei mitään, me jatketaan hommia ja on silti hyvä järvi. Sellainen niin kuin nopeet kommentit. Että paljon syvyyseroa, nopeasti tippuu sinne 8-9 syvyydet. Ei ole vielä ehditty tuohon keskelle, siinä varmaan voisi olla vähän vielä syvempää oletusarvoisesti. Mutta me ollaan molemmat vähän semmosia, kun tuo merikarvi yleensä kalastetaan, että tykätään kalastaa vähän matalempia paikkoja, niin toi, että semmonen 2-3 meren vesi, missä jikataan, niin se on ehkä se oma niinku kivoin, niin vähän on laitettu sen tyyppistä paikkaa tässäkin nyt. Et kyllä. Ja sitten ehkä mukavampi harjoitella, mekin ollaan lisätty aika paljon sitä harjoittelua niin kuin syvään veteen, mutta se on ehkä sitten ennen yrittää harjoitella vähän semmoisella paikalla, missä on ollut jo, kuin sitten ihan näillä tuntemattomilla vesillä. Kyllä. Missä on vähän aina aluksi mysteeriä, että miten kaava toimii, mut me jatketaan. Tässä on vähän lepoasennossa veneen alla ja meillä on ruokakala. Jälleen pistät tonne meidän sumppuun. Se ei mennyt sumppuun nyt. Ei mennyt, joo. Mutta tuo, nää on kiukkusia kavereita. Laitetaan sumppuun ja pikkasen siirryttiin ja
edellinen kalakin tuli pintupella, niin mä ajattelin, että mitä sitä vaihtamaan ja sieltä. Kyllä. Tässä on se etu, että tässä on haukiperuke. Että jos sattumahaukia tulee eikä ole fluorokarboniin, niin se myös suojaa sitä. Mutta sumppukala. Tuommoisessa kiertovesisumpus on se etu. Komia kala. Saadaan sumpun täytettä, mutta kiertovesisumppu tuolla laidan ulkopuolella, niin kesäaikaa kala pysyy elossa ja voit sitten päivän päätteeksi vielä päättää, että hei, mä haluukkaan ottaa ihan kaikkia, niin päästään osan pois ja se pysyy hengissä. Sieltä komia. Nähä no, kyllä tosiaan, niin jos ei satu veneessä oleen sumppua, niin siinä on koko ajan vaihtuva vesi ja kala pysyy hengissä. Niin. Vähän kun alkoi nopeuttaa uittoa, niin jerkkityyliin. Niin sitten on. Joo, sitten otti, kävi niin kuin kaksi kertaa perä. Aika hienoa. Kyllä ne kun yhden heiton aikana vaihdoin tekniikkaa. Ensin alas, ylös, pomppu ja sitten vaan väristeli. Ja muutama louhen 17 senttinen aina mukana. Ja sieltä. Ja on pikkelää pirteä kaveri. Tää on vähän pienempi kaveri, niin ei turhaan kiusata. Joo, niin otetaan tosta. Otetaan. Oho, on kyllä kiukku. Noin ja sinne meni. Ja tosiaan tuommoinen lohen 17 senttinen tuolla Stinger-rigillä, niin toimii. No niin, ja siellä on seuraava kala. Tultiin tämmöisen ruohikon reunalle ja katsottiin tuon haukipaikan näköistä. Ja onhan se. Äsken tuli lohen 17 senttisellä kala ja nyt viedään minidiskoon. Oikein. Ahvenpäliä kiinni. Noin. Sieltä tosiaan minidisko. Etuna se, että siellä on yksi haara koukku, niin kuin näette, niin aika helppo irrottaa se kala sitten, kun on saatu veneen vierelle. Se oli ensimmäinen heitto ja ensimmäinen kala. Katsotaan, mitä jatkuu. Kyllä, ja nimenomaan siis hauelle puhtaasti tarkoitettu heitto. Tosiaan aktiivista kalalla on heitelty tässä semmoinen viitisen minuuttia, niin 5-6 haukea käynyt. Sinne lähti seuraava heitto, katsotaan jatkuuko. No niin, ja siellä on. Pääsitkö irti? Ei. No, käy ota nyt se. Vähän pienempää. Taitaa olla nyt. Siellä on perässä. Noin. Siinä. Ja ihan veneen alle seuras. Näkyy kamerallakin aika hienosti. Ei se nyt tässä on. Mikä kauheasti pieni. Siinä. Sieltä. Ja voima on täällä. On pirteitä kaloja. Pohjaisen haukella. Niin. Kop, kop, Harri. Pikkasen satelee vettä. Hiukan joo sataa, mutta ei kyllä haittaa. Täällä ollaan kuivana sisällä. Olo on. Tietysti mukavampi olisi, jos aurinko paistaisi, mutta eipä me voida näille keleille. Just sitten näin. Vaatetus on sen mukaan, kun on keli. Pilkki vehjes, eli pelti tai liukupilkki houkuttamaan ja sitten vaan veneen viere. Tuo menee sumppuun. Harin pilkki pitkällä vavalla ja rupesi pilkkiin pitkällä vavalla. Harvi tuli ihan tuohon veneen alle. Jaskala nasahti. Vähän vaurampi kiinni. Jäätävän kokoinen. On jäätävä ahven ollut. Siinä ollaan keveiden virvelivälineen kanssa ihmeissä.
kolmen kilon pölli. Saadaan Jenssille haukipulla värkit. Täytyisi Jenssiltä kysyä se salainen resepti, kuinka se laittaa, mutta onneksi olkoon. Buomu, kelpas. Oliko sulla fluorokarboni? Ei ollut. Mikä jiki pääjä. Siinä oli pikkusen pieni ruokakalaksi vissiin. Se oli muutaman sentin vajaa. Et ihan, tietysti joku tämmönen ahvenkukko tai tämmönen, niin eikö se ole aika pienistä kaloista tehty? Semmoseenhan tietysti voisi varmaan ihan oikein hyvä käyttötavaraa. Siel! Odotan pakko vähän se. Sieltä komia. Tultiin tämmöselle pintakivikolle, että kivet on justiin tuossa pintakalvo alla ja jiki tökkii niihin koko ajan. Niin spintupe, spinneri ja komia ruoka-ahven, eli pystyy aika nopeasti kelata ja se pysyy pintakalvon alla, niin ei keillä jää epäroimaa. Ja sitten kun on veto päällä koko ajan, niin se siima tuntuma on ihan tuhat. Se nimittäin tunnet joka ikisenkin pienen. Tää lähtee sumppuun. Katsotaan millain tuo lippauistinta uitetaan. Heitto tuohon kivikon päälle ja sit vaan tasainen kelaus. Ja välillä voi tehdä muutaman pienen tavallaan pysäytyksen, että se lippa heilahtaa tai pysähtyy. Ja se voi joskus sitten antaa sen viimeisen syöntijärsykkeen sille ahvenelle. Heiton jälkeen vaan lähdetään kelaamaan ja sen lipan tärinän pitää tuntua. Elikkä jos ei se tunnu, niin pienellä tämmöisellä vavankärjen nypyllä sä saat sen suoraksi ja se lähtee sitten pyörimään. Ja sieltä ei pysynyt. Sieltä nasahti Harrille. Komia ahve. Se oli vaan oli tuosta vähän sivupeilistä kiinni, niin tuntuu, että siellä voisi olla isokin kala, mutta... Komia soppakala. Meillä alkaa pian olemaan 10 kalaa mieheen, niin siinä saadaan oikeasti mahat täyteen. Kyllä. Saadaan ja varmaan vielä saa aamullakin ennen uutta päivää, niin vähän leivän päälle vielä että jää varmaan aamupalallekin. Sen verran kannattaa ottaa, kun syö. Niin just näin. Mitä tämän parempaa. Kato. Aletaanpa sitten pilkkimään. Ota Harri pilkkivehkeet siitä. Siinä on nyt ahvenettua komiaa kölliä. Sieltä. Aika huima. Komia. Tää on niinku kalaa. Aika komia. Suvas tippuu veteen. Aika komia pojat. Aika komia. Heiti suvasta vaan tänne meistä, se alkaa pirkkimään. Niin, komia. Mäkin kokeilen. Mä kokeilen tuolla. Kelepaamiselle vaan luom. Kelepaako vaan luom? Ei, kyllä tänne kelepaa tää piretiikerikin. Oi. Tämähän on ihan mieletön paikka. Sieltä paukahti vähän vauraampi ahve. Äsken saatiin aika hyvä päivän suuri. Oi. Sieltä komia on. Ahanesti ne lyö, tuolla on vähän kasvillisuutta. Tässä näkee just hyvin pikajikipää tossa ja jiki on vähän rullalla. Mä heitän tuon haavisumppuun. Jiki on ihan rullalla, kun tommonen iso pama ottaa, mutta laitetaan se uudestaan pujotetaan tonne. Tällä on jokunen kymmenen ahventa on vedetty vähän uudestaan sivusta ja
tossa. Hyvin se tulee siellä vähän heinään, mutta komeeta kalaa lyö tuolta. Elikkä tässä on semmonen vedenalainen metrin patti, se tippuu siitä ja siinä on vähän kasvillisuutta ja ne ahvenet on siellä kasvillisten ja kivien välissä. Ja sieltä heti seuraavaa parvi on syönnillänsä. Taitaa olla ihan ruokakon kala. Juu, se on. Kyllä, tuo on hyvä. Juurikin sopiva, tätä me editte. Siitä ja se menee sitten sumppuun. Nätti kala. Siitä sumppuun ja homma jatkuu. Siinä pojat tota houkuttelee parveen viereen ja katsotaan jos päästäis pilkkiin. Joo, kokeillaan jos saatais niin ihan tohon tota veneen alle. Hyvä. Kuvaako kamera? Aika syvältä. Ottaa kattaa kamera. Ja siellä käy jo. Sieltä. Mä ihmettelin, kun ei millään mennyt pohjaa. Pojat toi kalat viereen ja ei muuta kuin pilkkivavalla sitten pois. Ja menee. Tumppuu. Joo. Jenssi, sulla on vissiin taas kala siellä. Kyllä ja tälleen kerran tuota ruokakokoa. Ja jälleen kerran tuota ruokaa. Joo. Onko? On. Minkä kokoinen on? On. Mä otan kunnolla nyt tää. Oks. Ja jälleen. No odotan, mä otan zoomin pois, kun se oli sun silmässä. Ja jälleen kerran ihan hyvää ruokakokoa, että sumppuun menee ja saankalalla meidän ruokakala kerätty sitten peikkaisen, että alkaa olemaan sen verran kymmenkunta. Suunnilleen. Sen verran soiteltiin tuossa äsken toiseen veneeseen, että niilläkin löytyy, niin tuo. Sitten keksitään vähän jotain muuta tai lähdetään vielä katselemaan, jos muutama ehkä vielä lisää, mutta hyvin on mennyt päivä ja tavoite on aika lailla täytetty ja sadekin alkaa loppuun, niin tää on oikein hienoa. Noin. Tämä on hieno paikka, täältä on aika lailla niinku tota tää kala mitä tänään on tullut, niin pitkälti kaikki ne on just tämmöstä ihan täydellistä ruokakokoa. Mitäs tekniikkaa sä käytit? No tota, mä päästän kalaa pois, meillä alkaa olemaan sen verran noita kaloja. Juu, niitä on. Siellä on yksi odottamas, niin tuo semmoista kokoa, että, tai tota semmoinen määrä jo, ettei tarvita enempää ruokakalaa, mutta tuo ihan perusikaustekniikka, eli vajoitetaan pohjaa, 3 kelausta ja sitten taas upotellaan pohja. Aina kun siima löytyy, niin tosiaan aloitetaan kelaaminen. Ja se niin sanottu perinteinen jikaustyyli. Jos ei ole kaikuluotanta, niin mikä on paras etsiä niitä kaloja, niin on heittää yksi vaappu perään. Tai jos on 2-3 henkeä heppuun, niin jokainen heittää vaapu ja vetää, niin sillä näkee, missä parvi alkaa nyppiä ja sitten siihen heittelemään. Mutta meillä on nyt viisto. Me pystytään vähän luotailemaan pohjaa. Pohja. Tässäkin on aika matalaa ja kivikkoista. Tossa näkyy ihan selvään kaloja on tossa. Elikkä livesärtätään tätä pohjan muotoa koko ajan. Me nähdään, missä nämä penkat menee. Niin tossa on kyllä kala. Mennään taas takaisin tuohon vähän matalaan. Niin katsotaan, kuinka laaja tuo matalikko. Tämä on meille ihan uusi, täysin tuntematon järvi, ettei ole ikinä ennen täällä käyty. Niin sillä on helppo tehdä tätä pohjan muotoa ja hakee niinku kalaa. Ja mut mikä tärkein? Välillä sämpylät ja kahvit. Kyllä, ilman kahvia kyllä ei kyllä säily hengissä. Maistuu täällä vielä niinku moninkertaisesti paremmalle kuin tuolla kämpässä sisällä. Oh, jäätävä pölli. Toinen vene väsittelee hauke. Nyt mestarilla on syke hakka. Harri niin nauttii tästä hauven väsyttämisestä. Ei.
hätäillä. Onneksi olkoon. Aivan huikee. Saadaan Jenssille taas haukipullavärkit täältä. Pistä Jenssi reseptikirja valmiiksi. Nyt jysähti oikeesti hyvä. Muuta. On. Melkoinen kivikko. Se on hyvä pölli. Nyt on. Yes. Yes. Mä ajattelin, Mati Harri, sun spesiaaliväri. Sun spesiaaliväri ja pikkasen isomma. Niin sieltä. Wow. Oi että. Wow. Oi että. 9 sentin. Eikö 7 sentti ukko Harri spesiaali ja kokisväriksikin ne sitä sanoo. Ja pikkumitta on aivan upea. Aivan upea. Katsotaas tuo. Siinä. Vähän vajaa 40 senttiä. Tää on jo ruokakoon vähän sitä yläkärkeä, mutta on jätkät komia. On komia. Se pääsee takaisin. Hei, kannattaa kokeilla. Eli tässä nyt on kokeiltu. Lippauistinta, lusikkauistinta, spintupee. Sitten kun tavallaan on saatu kalaparvi tähän viereen, niin jopa pilkitty. Ihan käsittämätöntä. Ruokakalat me on varmistettu ja nautitaan päivästä. Aina kannattaa lähteä. Minkälainen tunnelma jäi ruokakalapäivästä? Onko meillä jotain kotio vietävää? Tänään ei ainakaan kuolla nälkää. Aivan huikee. Oliko joku erityinen juttu, mikä jäi mieleen? No, sanotaan, että ahven on tosi ahanetta täällä. Ja sitten toiseksi, niin hikaaminen oli ainakin omasta mielestä aika lailla niin kuin tehokkaita, mutta sitten myös aika mukavia onnistumisia vetouistelussa Holmavaapuilla. Loistavaa. Kiitos, äijät. Mitäs veljekset? Mitä voi niinku päivästä sanoa? Lähdetään kämpille oikeesti syömään nyt kunnon ahventa. Joo, kyllä aika huikeeta ahvenen kalastusta. Et kuitenkin semmoista yli 30, niin 39, niin oikeesti niinku tulemalla, niin hieno päivä kyllä. Ja eiliseen verrattuna niin tänään on saanut uittaa todella aggressiivista uittoa. Ja sit se, että vaikka 30 kala, niin tuntuu, että se on laittanut tänään enemmän hanttia kuin eilen 40. Mutta onko se järvikohtaisesti sitten niin iso muutos, että eilen tuntui ne isot vasta veneen vieressä huomioon. Oho, tää on parempi, mutta tänään on niinku kaukaa jo tajunnut, että hei, nyt on. Ei tiedä, mutta se on just tätä mysteeriä, mitä me yritetään tutkia ja katsoa. Että ei ole Harrillekaan vielä vuosien aikana selvinnyt. Vaan yksi ihmiselämä menee, eikä silti oikein saa päästä kiinni, mutta siinä se varmaan se onkin se mielenkiinto pysyy. Aivan huikee. Kiitos äijä päivästä. Erinomainen päivä. Jos et ole vielä tilannut kanavaa, tee se nytte. Kiitos äijät teille ja nähdään taas seuraavan videon parissa. Morjens.